Toi Vuo kyseli multa, yritän olla astumatta asioiden päällä, mitä oli annettu. Eli Vuo kyseli multa, että mikä mun suhtautuminen on opiskeluna yleisesti ja sit myös mun opiskeluhistoriasta. Mä oon puhunut tästä aiheesta aiemminkin, mutta se ei nyt haittaa, että mä puhun samoista aiheista, koska jos kuitenkin mä oon varmaan 6 vuotta tehnyt videoita, niin sinne väliin tulee helposti videoita, mitä ei varmasti joku on nähnyt, ja sit se, että se ei haittaa vaikka mä puhun uudestaan jostain aiheesta, jostain näkemyksestä, mikä mulla on. Jos se tuntuu samanlaiselta tai kuulostaa samalta, mitä mä oon aikaisemminkin selittänyt, niin jokuhan voi vaan sitten skipata, jos on kattonut jonkun muun aiemman videon. Mut mun oma opiskeluhistoria on siis sellainen, että mä oon käynyt tietenkin ihan pakolliset, mitä oon pitänyt opiskella ala-aste ja yläaste. Ja kävin siis myös ton kymppiluokan. Ja sitten sen jälkeen kävin amiksen, joka oli kaksoistutkinto, eli siellä oli merkonomipuoli ja se oli keskittynyt asiakaspalvelupuoleen. Ja sitten sen lisäksi siinä oli tosiaan tietenkin se lukio. Ja se ei ollut semmoinen niin sanottu kolmoistutkinto, joka on sellainen, että sulla on se lukion perusoppimäärä tai se pakollinen oppimäärä ja se ylioppilaskoe. Eli se oli enemmänkin semmoinen, että siinä oli vaan pelkästään se, että suoritettiin se ylioppilaskoe. Ja siinä mä muistan, mikä se, siinä ei kai oikeastaan edes ollut mitenkään, siis oli monia oppiaineita, mistä mä en edes käynyt, mitä on yleensä pakollisia lukion opiskelijoille. Mut joo, ne kävi läpi ja sitten mulle ei oo muuta opiskeluhistoriaa. Kaikki mitä mä oon sit sen lisäksi opiskellut, niin on ollut käytännössä täysin itsenäistä. Jos mä nyt mietin taaksepäin, niin mä oon varmaan 15-vuotiaasta asti opiskellut omatoimisesti, eli silleen vapaa-ajalla, että aina kun mä oon tai ehkä aikaisemminkin Venäas. Ehkä 13-vuotiaasta, koska mä muistan, että mä netistä latailin erilaisia PDF-jä, eli siis kirjoja, ihan e-kirjoja, joita mä sitten lueskelin. Ja sit mä latasin myös erilaisia luentomateriaaleja. Ja sitten myös tietenkin ostin sitten, mä sain yleensä aina lahjakortin joululahjaksi kirjakauppaan tai muuhun, niin mä kävin sitten ostamassa erilaisia tietokirjoja ja sitten kävin myös kirjastossa lainaamassa kirjoja. Ja se on ollut semmoinen asia, mikä mulla on pysynyt hyvin pitkään. Mä en ole ihan varma, että mikä sen oikeastaan jälkittävän laukas mussa. Mä kyllä muistan sen, että mulla oli aina jotenkin hirveän paljon kysymyksiä. Siis mulla oli jotenkin aina semmoinen, että mua hämmensi asiat ja mä halusin jotenkin vastauksen niihin. Ja jos mua hämmäsi joku asia, mulle saattoi jäädä joku päähän, että miten, mitä tarkoittaa kuolla, mitä on kuolema, miten me voidaan hahmottaa sitä asiaa. Ja sitten mä saatan etsiä siitä asiasta tietoa. Tai sitten voi tulla joku toinen kysymys ja se voi olla ihan samantyyppinen ja mä olen miettimään sitä. Ja sitä on jatkunut oikeastaan tähän päivään saakka. Se on vaihdellut, että kuinka paljon mä nyt on päivän aikana opiskellut, riippuen mitä kiireitä mulla on, mitä mä oon tehnyt, mut se on yleensä ollut päivittäistä. Joko mä oon lukenut jotain, mä oon etsinyt tietoa asiasta, tai sit mä oon kuunnellut kautta kattonut luentoja. Ja jos mä nyt yleisesti ottaen puhun mun näkemyksistä, mitä liittyy opiskeluun, niin sen pitää aina tapahtua sen. Se pitää tapahtua tietyllä tavalla aina institutionaalisesti, eli sen pitää tapahtua sen tieteen alan sisältä, koska on ihmisiä, jotka opiskelee omitoimisesti asioita, mutta ne on tosi hukassa, koska ne ei välttämättä lähde hakemaan jotain lähdettä, joka pystyy kartoittamaan muita lähteitä, eli mä tarkoitan käytännössä opettajaa. Jos sä katsot luentoja, niin niiden hyvä puoli on se, että se, joka luennoitsee ja se pitää sen jonkun luentosarjan jostain asiasta, niin varsinkin johdantoluennot on semmosia, mistä saat sen yleiskäsityksen siitä, että siinä mainitaan aika monesti yleensä ne kaikki niin kuin lähdeteokset, mitä voi lukea, tai minkä perusteella on tehtykin se luento, ja sitten suosituksia, että näin ja näin kannattaa ne, niin kuin osata asioina. Ja sitten myös se, että jos miettii, että joku johdantoluento jostain asiasta, niin ne kaikki termit, mitä siellä käytetään, niin ne on semmosia, että mistä tietää, että ahaa, okei, tää on jollakin tavalla relevantti. Koska yleensä luennoitsija saattaa sanoa sen, että hei, me käydään nyt historiallisesti vaan tää pointti läpi, koska tää oli, vaikka sanotaan, filosofiassa voi olla vaikka tämmönen kuin vitalismi, joka ei ole millään tavalla relevantti tänä päivänä, mutta se voidaan käydä läpi sille, että hei, tää oli tämmönen asia, sä voit saada sen tietää siltä
luennoitsijalta, että hei, tämä ei olekaan nyt tänä päivänä kauhean relevantti. Sä saat semmoisen tosi nopean tiedon versus se, että sun pitäisi lukea hirveän määrä massiivisesti kirjallisuutta ja jotenkin itse löytää se vastaus. Kuitenkin yleensä ne, jotka luennoitsee, on kymmeniä vuosia opiskellut sitä alaa, niin niillä on aika hyvä ja nopea käsitys asioista. Sen takia sitä kannattaa käyttää. Toinen, mitä tietenkin käytän, on se, että mä testaan asioita mun kavereilla, jotka opiskelee niitä aloja, koska sitten mä pystyn saamaan sitä kaikista ajankohtaisinta tietoa, koska joskus luennoitsijatkin voi olla semmosia, että ne on ehkä vähän irtaantunut siitä, koska ne ei kuitenkaan ole niitä, jotka on siellä yliopistolla sillä hetkellä opiskelemassa. Ei tarkoita, että ne on vieraantuneet siitä alasta, mutta se tarkoittaa, että sä saat todennäköisesti erilaisempaa perspektiiviä sit niiltä, jotka on nimenomaan sillä hetkellä opiskelemassa sitä alaa. Se tietenkin, mitä liittyy sit siihen, että jos itse opiskelee asioita, niin on se, että sä et saa tietenkään mitään paperia siitä. Sä et saa mitään sertifikaattia, ja mä en koskaan pysty tietyllä tavalla olemaan semmoisessa roolissa, että mä ikään kuin opettaisin asioita tai puhuisin asioista. Mä teen sitä, koska mä nautin siitä, ja mä vaan teen sitä yksinkertaisesti. Mutta se on semmoinen asia, mikä ei varmasti tuo tuomaan mulle mitään semmoisia mahdollisuuksia, mitä ne, joilla on se tutkinto, tuo. Ja se on sinällään ihan hyvä asia, koska mun mielestä näin ei pitäisikin olla just tämä nimenomaan tämä kriteeri, että kun joku on jossain tieteenalassa valmistunut sieltä yliopistossa, niin voidaan jälkittävän luottaa siihen, että okei, se on valmistunut, niin se nyt on pakko olla joku semmoinen perus oppimäärä, mitä se on opiskellut. Tietenkin jos me puhutaan esimerkiksi filosofiasta, niin tämä on vähän hämärämpi alue kuin jos me puhuttaisiin vaikka kemiasta tai fysiikasta tai jostain muista tieteenaloista, missä on vähän tarkempaa se, että mitä liikutaan ja mistä puhutaan. Filosofiassakin on. Ja siis sen takia, jos miettii vaikka kaikkea sitä, mitä menee filosofian alle, mikä ei ole filosofiaa, mutta sitten toisaalta, kun mietin esimerkiksi Sam Harrisia, joka on opiskellut filosofian tutkinnon, ja hänen filosofiaansa on todella heikkolaatusta, ja oikeastaan se on niin heikkolaatusta, että sitä oikeastaan voi edes kutsua filosofiaksi, koska siinä ei ole perusteluita, niin on vähän vaikea sitten yrittää miettiä, että miten siihen asiaan suhtautuu. Ja mä oon törmännyt muihinkin ihmisiin, jotka on opiskellut filosofiaa, mutta tuntuu, että siitä on jotenkin jäänyt puuttumaan joku selkeästi tärkeä osa. Jotenkin semmoinen, että vähän niin kuin, että lukisi jotain, mutta ei sisäistä, mitä lukee, tyyppinen asia. Mutta se riippuu hyvin paljon siitä, mitä opiskelee. Mä sanoisin, että noin yleisesti ottaen, mikä tahansa opiskelu, jonkun akateemisen asian opiskelu, on hyödyllistä sen takia, että se antaa sulle kykyä etsiä tietoa ja se antaa sulle kykyä jäsentää tietoa ja yrittää hahmottaa tietoa. Ja jos on joku asia, mitä opiskelee, niin ehdottomasti sen kannattaa olla semmoinen, joka motivoi sua. Mä sanoisin, että älä missään nimessä yritä väkisin opiskella jotain, mikä ei motivoi sua. Jos on pakko väkisin jotain opiskella, niin yritä väkisin etsiä joku motivaatio opiskella sitä. Yksinkertaisesti se vaan ensinnäkin tuut opiskelemaan enemmän sitä asiaa, mitä sä oot motivoitunut opiskelemaan tai tietämään enemmän, ja sä myös muistat asiat paremmin, ja sä pystyt selittämään asiat paremmin, ja sä oot vaan yksinkertaisesti paljon parempi siinä kyseisessä osa-alueessa. Ja mikä opiskelussa myös tärkeää on se, että jos sä oikeasti mietit sitä, että mitä sä teet, kun sä opiskelet, niin oikeastaan jos pystyy opiskelemaan koulun ulkopuolella, niin sä pystyt opiskelemaan paljon paremmin. Koulu monella tavalla johtuen siitä, että se pyrkii mittaamaan sun osaamista, on pedagogisesti todella surkea. Ja siinä tulee se, että sulle ensinnäkin aika helposti viedään se motivaatio pois, koska se kyseessä on vaan suorittaminen. Se on sellainen aito halu oppia jotain, sitä ei pyritä ruokkimaan koulussa. Niin sen takia sulla on se suorittaminen, sulle on motivaatiota siihen ja se, että mikä on tärkeämpää, on se, että miten sä pelaat sitä peliä, jota kutsutaan kokeisiin vastaamiseksi. Ja mitä parempi sä oot siinä pelissä nimeltään kokeisiin vastaaminen, niin sen parempia numeroita saat, riippumatta mikä sun oikea substanssiosaaminen siinä kyseisessä asiassa on. Ja joku, joka on saanut kympin kokeesta, niin jos mä tenttaisin sitä, niin mä voisin huomaa, että se ei oikeasti tiedä mitään, mutta se pystyy laittaa kokeeseen ne kyseiset vastaukset. Ja se on se yleinen ongelma, mikä liittyy mun mielestä kouluihin. Ja semmoinen, mitä mä oon toivonut pitkään, että mä voisin, että voitaisiin jossain vaiheessa korjata. Ja se oli yksi syy, miksi mulla oli huonot arvosanat koulussa. Mä oon aina tykännyt opiskella, mä oon aina tykännyt oppia uusia asioita, mutta koulu ei missään vaiheessa ikinä koskaan pystynyt ruokkimaan sitä.
ja mä näin vaan se yksinkertaisesti haitallisena. Jonka takia mä yleensä tein sitä, että mä nukuin tunneilla ja sitten koulu oli ohi, niin mä tein omia opiskeluja, koska se oli vaan mulle paljon tehokkaampaa ja järkevämpää kaiken puolin. Mutta toki siis en mä tarkoita, että koulussa ei opi mitään, mutta se on rakenteellisesti semmoinen, että se haittaa opiskelua ja se voisi olla semmoinen, että se parantaa sitä paljon enemmän. Voi toki olla, että koulu on muuttunut. Siitä on nyt aikaa, kun mä oon viimeksi ollut ala-asteella tai yläasteella, ei nyt hirveän kauan, siis yli 10 vuotta. Mutta joka tapauksessa veikkaan, että on muuttunut, koska esimerkiksi tietenkin tietokoneet on enemmän läsnä oleva tekijä kouluissa. Esimerkiksi siellä, ja mä oon ymmärtänyt, että on lähestytty enemmän tätä, olikohan se ilmiöoppimista vai miksi sitä kutsuttiin. Mutta se, että esimerkiksi, ja mitä mä oon itse tehnyt silleen, että mä en ole missään vaiheessa oppinut sitä pedagogista asiaa, että puhutaan jostain, että tehdään joku poikkitieteellinen ilmiö, vaikkapa kuolema, ja sitä lähestytään eri tieteiden näkökulmista, niin mä en koskaan tiennyt tämmöinen oppimisen muoto olemassa, mä vaan itse tein sitä lähtökohtaisesti, koska kun mulla oli kaikki vapaus, mulla oli tietokone, internetti, mä aloin miettimään, että hei, mitenköhän mikähän on semmoinen asia, että mikä on paras vaikka unirytmi tai muuta, niin mä saatoin alkaa tutkia, että niinku, minkälaista kirjallisuutta siitä asiasta on, mitä eri tieteet sanoo siitä, ja katsoa eri puolilta, mä pystyin asettamaan tiettyjä kysymyksiä ja semmoisia, mitä mulla heräsi, mihin tulisi vastauksia, ja vähän niinku selvittelee asiaa. Eli lähtee tämmöisestä kysymyksestä liikkeelle, ja lähtee sitten tämmöisellä tietyllä tavalla tutkimusreissulla siitä asiasta. Ja se on semmoinen, mitä sä pystyt innostua asioista. Ja mä sanoisin, että, ja siis tää on tietenkin yksilöllistä, yksilöt on erilaisia. Toinen mikä on, niin on se, että jos me puhutaan oikeastaan siitä, että mitä sä teet, kun sä opiskelet. Se aika harvemmin on sitä, että sä vaan muistat tietoa ulkoa. Siitä tapahtuu tietenkin vähän niin kuin välituottajana, kun sä selvität asioita, mutta se on enemmänkin se, että sulla on ymmärrys asiasta. Koska sä pystyt toistamaan jotain tietoa, tai ehkä pitäisi sanoa tässä vaiheessa enemmänkin informaatiota, sä pystyt toistamaan informaatiota ymmärtämättä sitä. Ja sä pystyt toistamaan informaatiota ymmärtämättä sitä, niin sä osaat vaan sanoja ulkoa. Eli sä et silloin ymmärrä sitä, mitä sä oot edes oppinut. Niin sen takia tämmönen, että lähestytään jotain asiaa sitä kautta, että ei välttämättä edes pyritä muistaa asioita ulkoa, niin toimii ensinnäkin paljon motivoivampana asiana, mutta myös semmoisena, että sä ymmärrät sen asian paljon nopeammin. Ja sitten se, että jos me mietitään vaikka myös sitäkin, että kirja ei ole ainoa, tai teksti ylipäätään se ei ole ainoa asia, minkä kautta sä voit oppia asioita. Ihan vaan näin yksinkertaisesti, jos mä saanko sanoa, että minulla on kampa kädessäni, niin se on varmaan ihan sama, että onko se tekstinä tuossa ruudulla vai näytäks mä, että mulla on kampa kädessä. Okei, on edelleenkin erilaisia informaatioarvoja, että mun kehon kieli bla bla bla. Mutta kuitenkin, jos puhutaan tällaisella tiedollisella tasolla, niin sillä ei ole hirveästi merkitystä, että niinku, kuulet sä sen äänenä vai näet sen videolta vai luet sä sen tekstinä. Jonka takia, kun sä opiskelet asioita, niin sä voit ottaa paljon laajemmin asioita käyttöön kuin mitä yleensä koulussa tarjotaan. Koulussa on yleensä tuijota tätä opettajaa tunnin verran putkeen, tai mahdollisesti sitten se, että luet tätä kirjaa tai teet tehtäviä. Esimerkiksi sä voit vaan, jos mä otan jonkun, esimerkiksi mä oon nyt viime aikoina ja vähän pidemmän aikaa jo halunnut ymmärtää tosi paljon sitä, että miten rotupolitiikka toimii Yhdysvalloissa, ja miten rodulla on ollut hirveä merkitys siellä politiikassa. No mitä mä lähden tämmöistä kysymystä oikeastaan purkamaan? No ensinnäkin mulla on jo aikaisempaa tietoa siitä, että tämmöisiä asioita ei voi ymmärtää kovin hyvin sen kulttuurin ulkopuolisena henkilönä. No mitä mun pitää tehdä? No mun pitää saada jonkun verran ymmärrystä semmoisilta henkilöiltä, jotka on elänyt siinä kulttuurissa ja saada ikään kuin sisätietoa sieltä. No mitä mä teen? No mä juttelen amerikkalaisille tyypeille. Mä löydän Discordista tyyppejä, jotka on jenkkejä, mä kyselen niiltä asioita. Hei, mitä tää juttu ja tää juttu ja tää juttu. Ja sitten mä myös on tutustunut omassa elämässäni yhteen kaveri, joka on asunut Jenkeissä. Niin sama juttu, mä voin kysellä siltä erilaisia asioita. Okei, no mä saan sitten jonkunnäköistä tämmöistä niinku arkista ymmärrystä. Semmoista, että minkälainen fiilis jollain jenkillä on. Ja plus sitten mä juttelin myös, kun tuli tuossa joku aika sitten amerikkalainen anarkisti vierailemaan Suomeen, niin sai vielä enemmän siitäkin myös tietoa. Ja semmoiselta tyypiltä, joka oli ihan oikeasti niinku tosi mukana siinä niinku poliittisessa kamppailussa siellä.
Sitten esimerkiksi mä voin katsoa, että mitä dokkareita aiheesta on. Dokumentit on hyvä tapa nimenomaan saada myös lisää tätä tietyllä tavalla subjektiivista näkemystä. Jonkunnäköinen tietty perspektiivi, mistä lähtee rakentumaan ne palikat. Se ei ole mikään semmoinen ainoa lähde tai muuta, ja siihen pitää aina suhtautua kriittisesti, mutta se on semmoinen, mikä laajentaa sulle sitä toimintakenttää, kun sä lähdet miettimään sitä kysymystä. Ja sitten mä katsoin erilaisia dokkareita, katsoin, että mitä niistä on sanottu, mikä on yleisesti ottaen se, että miten ne on vastaanotettu, ja mitä puolia ne käsittelee siitä asiasta, jotta se pystyy laajentamaan mulle sitä ymmärrystä siitä, että miten eri tavoin se ilmiö laajenee. Ja sen jälkeen mä voin katsoa, että mitä asiasta on kirjoitettu, mä voin tutustua erilaisiin tapauksiin, jotka avaa sitä asiaa. Sitten mä kaikkien näiden aikana mulla voi olla ylhäällä tämmöisiä tiettyjä selkeitä, että mä tiedän, että okei, tää on nyt selkeä asia, tää on mainittu tosi monta kertaa, tai joku asia, joka esiintyy monta kertaa. Vaikka Jim Crowlight. Mä voin sanoa, Jim Crowlight, ja sitten mä voin silleen, että mä oon kyllä kuullut tämän joskus, mutta niin kuin, mitä tää tarkalleen ottaa, sitten voi tutustua siihen enemmän. Sitten voi olla sellainen redlining. Mikä on redlining? Okei, tää on tämmöinen juttu. Okei, tää liittyy lainojen antamiseen ja sitä, mitä siinä on ollut segregaatiota. Ja orjuus, kaikki tämän tyyppiset. Ja sitten tietenkin vaikka, ja sitten nimenomaan kokemuksia myös. Sitten nämä kokemukset myös laajemmin siis silleen, että miten historiallisesti ne kokemukset on muuttunut. Mutta siis kaikki tämä niin kuin jatkuva tämmöinen ilmiöiden kaikki monipuolinen läpikäyminen on semmoinen, mitä voi tehdä. Ja kun se tekee yhdelle asialle, niin se oppii myös tekemään muillekin asioille. Ja se, mikä niitä kaikki aina yhdistää näitä tämmöisissä asioiden ja ilmiöiden opiskelussa, on se, että asiat on hirveän monimutkaisia. Ja ne on ihan syystäkin monimutkaisia. Jonka takia sun pitää mennä aika lailla vaan heittäytyä siihen pikkuhiljaa availla niitä tiettyjä asioita, ennen kuin sä hyppäät hirveän nopeasti mihinkään johtopäätöksiin. Ja tää on se mun mielestä, mikä on hieno asia asioiden opiskelussa, mikä on niin kuin mulle jotenkin harrastus tietyllä tavalla, koska ei ole mitään selkeitä vastauksia. Nää ei ole koskaan mitenkään helppoja asioita. Mutta sitten samaan aikaan, kun sä käyt niitä läpi, niin se avaa niin paljon muitakin asioita. Se avaa niin paljon kuin muita, koska niin moni asia liittyy niin moneen asiaan. Ja samankaltaisuuksia löytyy, tietenkin ole varovainen siinä, että meidän ihmismielillä on vähän taipumus niin kuin yrittää saada asioista samankaltaisia. Tämmöinen itsetietoisuuskin on tärkeää näissä prosesseissa, että vähän niin kuin havahduttaa itteensä eri vaiheissa. Sen takia mun mielestä yleensä on tärkeää keskustella muiden ihmisten kanssa samalla kuin jotain ilmiöitä yrittää selvittää, koska sen keskustelun kautta sillä toisella on myös omat puolueellisuudet, mutta sillä on ehkä vähän erityyppiset puolueellisuudet, ja sen aivot kuitenkin toimii vähän eri tavalla. Et se on vähän niin kuin silleen, mitä se on sanonut? No se on vähän niin kuin vertaisarviointia. Ei nyt siinä mielessä, mitä se tietäisi nyt oikeasti on, mutta vähän sillä tavalla, että toinen pystyy vähän avittaa sun omaa tapaa ajatella asioita. Ja pystyy ehkä nostaa tiettyjä pointteja sillä, ja pystyy ehkä haastamaan myös jotain semmosia juttuja, mitä sä oot tehnyt. Et esimerkiksi jos vaikka laitat samankaltaisuuksia kahdelle ilmiölle, niin toinen voi olla, että hei, nämä on nyt oikeasti ole samankaltaisia. Sitten sä voit tietenkin, no ei nyt siis kyllä ole. Se on toi hyvä pointti, mitä sä toit esille tuossa asiassa. Ja tietenkin siis tämä, mistä mä puhun, niin tämähän nyt on, nämä asiat, mitä mä oon opiskellut, niin nämä ei ole luonnontieteellisiä. Luonnontieteellisissä asioissa on mulla silmiässä aukko, että mä en kauhean hyvin osaa niitä kyllä opiskella. Et jos puhutaan vaikka jostain evoluutiosta, niin en mä osaa mennä kauhean yksityiskohtiin. Mä voin selvittää, että okei, miten niin pääpiirteittäin asioita tapahtuu, mutta sitten kun pitäisi mennä solutasolle tai pitäisi ymmärtää sen tyyppisiä asioita, niin sitten mulla on vähän hukassa. Ja se on semmoinen, että mun on vaikea motivoitua semmoisesta hirveän pienistä yksityiskohdista, siis silleen, että miten solut toimii ja millä tasolla, tai sitten silleen, että mennään hirveästi niin kuin pois siitä lukemisesta ja mennään enemmän semmoiseen, että aletaan tekemään kaavioita tai aletaan puhumaan tilastomatematiikasta tai muista tämmöisistä asioista. Mun on vaikea niistä enää kiinnostua hirveän paljon. Vaikka matematiikka on semmoinen kyllä, mikä mua kiinnosti silloin aikoina, ja siis erityisesti todennäköisyyslaskenta oli mulle tosi niin kuin kivaa tietyllä tavalla, koska se jotenkin oli semmoinen, se ei tuntunut niin tylsältä laskemiselta, ja erityisesti se, koska se tuntui niin hyödylliseltä. Todennäköisyyslaskenta on todella hyödyllistä ihan normaalissa elämässä. Sen takia mä pystyin nauttimaan siitä. Sama pätee kyllä tilastoihin. Nämä tilastot ja todennäköisyyslaskenta on vieläkin sellainen asia, mikä mulla on silleen listalla, että nämä nyt opetellaan ihan vaan sen takia, koska kuinka helvetin hyödyllisiä ne on.
Ja niin, mä oon opiskellutkin jonkun verran, mutta siis mulla on tosi alkeellinen ymmärrys esimerkiksi tilastotieteistä. Mutta se alkeellinen ymmärrys, mikä mulla on, niin riittää tosi paljon tilastojen tulkintaan ja siihen, että pystyy hahmottaa, jos joku käyttää tilastoja valheellisesti. Ja se nautinto, mitä sä voit saada, kun sä opiskelet tällä tavalla eri asioita, niin toki se on yliopistossakin vapaa muotoista, mutta sitten siellä on semmoista tiettyä pakkopulloa, mitä on pakko tehdä. Ja se pakkopullo voi olla semmoista, jonka tietää, että se ei ole semmoista, mitä oikeasti hakee sieltä tieteen alalta, tai mikä on semmoista, mikä oikeasti pitäisi edes opiskella. Mutta kyllä mä sanon, no siis tämä on joko se oma päätös itselle, että meneekö yliopistoon. Mun syy olla menemättä yliopistoon on se, että siellä on pääsykoe. Ja sitten toinen on se, että yliopistossa pitäisi ottaa opintolainaa esimerkiksi, tai sitten käydä töissä ja olla yliopistossa samaan aikaan, mutta se on semmoinen, mitä mä en todellakaan halua tehdä samaan aikaan. Mä koen, että se haittaa aivan liikaa. Ja sitten se, että kolmantena mä haluan opiskella just niitä asioita silloin, kun ne mua kiinnostaa. Ja siis se auttaa mua pitää se motivaatio jatkuvasti hyvänä. Sen, minkä takia mä itse koen, että mä oon oppinut niin paljon ja niin hyvin asioita, on just se, että mä voin mennä aina sen mukaan, mikä mua sillä hetkellä kiinnostaa. Ja silloin mä muistan tosi hyvin asioita, mä sisäistän tosi nopeasti asioita, mä sisäistän hyvin niitä asioita. Ja sit se, että varsinkin myös sekin, että mä esimerkiksi teen näitä videoita, niin se auttaa mulle selkeyttää hyvin paljon niitä asioita, mitä mä käyn läpi. Ja se ei se ole niinkään, että mä suoraan puhuisin vaan niistä asioista, mitä mä oon opiskellut sillä, että mä vaan nyt puhun aina ne kaikki, niin kuin, mitä mä oon käynyt läpi, vaan se on enemmänkin se, että mä löydän niistä kumpuaa niin paljon uusia ideoita, niistä kumpuu sellaisia ajatuksia mulle, että mä voin käydä läpi, ja jotka mä pystyn saamaan tosi selkeiksi just sen kautta, että kun mä otan tämmöisen tietyn otteen, että mä pyrin vähän niin kuin opettamaan ihmisille asioita. Esimerkiksi tällä videolla mä käyn nyt hyvin paljon läpi sitä, että mitä mä itse koen, että on hyvä opiskella asioita. Ja mä haluan painottaa, että tämä on tietenkin vain yksi malli. Tämä on vain yksi semmoinen tapa, mitä mä esitän ja mistä mä kerron, koska mä itse olen tehnyt sitä hyvin paljon. Ja missä mä näen olevan meriittiä, ihan myös omien havaintojen kautta, mutta ihan myös senkin kautta, että kun mä oon tutustunut jossain vaiheessa erilaisiin tämmöisiin pedagogisiin asioihin, mitä opetetaan ihmisiä, niin tämä ei ole mikään ihan uusi asia. Tämä on siis semmoinen, mitä on tehty ja kokeiltukin. Ja tulokset on ollut hyviä. Ja se on myös semmoinen, mitä mä toivoisin, että ihmiset olisi tietoisempia sellaisesta. Ja siis tietenkin, jos tätä veisi pidemmälle, mikä mun mielestä olisi hauskaa, mikä nyt on ehkä vähän vaikea sillä omassa arkisessa elämässä tehdä, mutta olisi vähän niin kuin tämmöiset projektit. Sulla olisi vaikka kaveripiiriä, sitä yhdessä olisi sitten sillään, että hei, selvitetään, onko kuolemantuomio hyvä vai huono asia, ja sitten jakaisi sen kuolemantuomion niin kuin eri tasoille. Että olisi sillä, että hei, selvitä se, että mikä on kuolemantuomioiden historia kuin ihmiskunnassa. Joku voisi ottaa sen projektiksi. Sitten sä voit tsekkaa erilaisia historioita siellä kuolemantuomioista eri asteilla. Toisella voisi sanoa, että hei, selvitä se, mitä niin kuin, moraalisesti ja eettisesti tämä on pohdittu filosofian kautta aikojen. Ja sitten jollakin voi sanoa, että hei, tsekkaa, mitä tämä on juridisella tasolla. Ja sitten kaikki vähän niin kuin tekee omia tutkimuksia ja sitten aina kokoontuisi välillä silleen, että hei, mä oon selvittänyt tämmöisiä ja tämmöisiä asioita, sitten kaikki voisi yhdessä pohtia, että mitä tämä tarkoittaa sen kokonaisuuden kannalta, koska kuolemantuomio on hyvä asia. Tämä olisi varmasti tosi hauskaa, vapaa ja vihreät, mutta siis mun mielestä se olisi. Ja sen sijasta, että olisi lukupiiri, niin oikeastaan tämä on semmoinen, mitä mä oon joskus ajatellut, että olisi hienompaa, että lukupiirin sijasta olisi tämmöinen vähän niin kuin ryhmätyöpiiri, jos tämmöisiä asioita tehdään, ja tämmöisiä tehdään yleensä, jos ajatustankeissa tämmöisiä juttuja nimenomaan tehdään. Ja tämä on semmoista, mitä tehdään muuallakin. Siis yliopistomaailmassa on poikkitieteellisiä tutkimuksia, missä saatetaan ottaa joku iso ilmiö, vaikka kuolemanjälkeinen elämä, ja sitä voidaan tutkia tosi monelta kannalta. Ei niin, että ollaan nyt, tai siis mä en muista, että tämä oli ihan oikein, mitä Suomessa alettiin tutkia yhdessä yliopistossa. Mä muistan, että se liittyy jotenkin kuolemanjälkeisyyteen, mutta siis siinä oli joku tämmöinen, niin kun tutkittiin henkisiä kokemuksia, siis tämmöisiä niin kuin rajatilakokemuksia esimerkiksi. Että joku vaikka koki, että niitä elvytettiin, niin ne näki taivaan tai mitä tahansa muuta tällaista. Niin tämmöisiä tutkittiin, mutta ei siis sillä, että niihin niin uskottiin, vaan tutkittiin vaan, että miten nämä ilmenee, miten ihmiset selittää. Ja sitten
valitaan eri tieteen aloilta tyyppejä selvittämään sitä asiaa. Ja kun valitaan eri tyyppejä eri tieteen aloilta selvittämään asiaa, niin siinä tulee erilaisia näkökulmia sit, ja erilaisia metodeja, mitä käytetään. Ja sitten voidaan kokoa sitä yhteen. Eli nämä tieteilijät voi kokoontua yhteen, sitten ne voi esittää niitä omia näkemyksiään. Ja sitten ne voi taas pompauttaa sitä palloa keskenään. Että joku sosiologi voi antaa oman selityksen ja joku antropologi voi tarttua siihen, että aah okei, niin sulla on noita selityksiä, koska sosiologia ja antropologia on muutenkin aika lähellä toisiaan. Niin sitten voi olla se, että aah, tämä selittääkin, miksi mä huomasin, että tässä oli tämmöisiä juttuja täällä mun antropologisissa tutkimuksissa. Ja sitä tapahtuu yhä enemmän ja enemmän, tai no, mä en tiedä, että onko se oikeasti enemmän ja enemmän, mutta mä oon vaan kuullut, että tieteessä tapahtuu enemmän ja enemmän. Mä en oikeasti selvittänyt sitä asiaa, mutta näin. Mua viisaamatta on sanonut mulle, että siis tieteessä tapahtuu enemmän ja enemmän poikkitieteellistä tutkimusta. Itsestäänselvää se oikeastaan onkin neurotieteissä. Koska kun puhutaan neurotieteissä, niin me tiedetään, että on monta eri tasoa, millä asiat voidaan käsitellä. Me voidaan käsitellä vaikka ihan atomitasolla asioita, mutta me voidaan käsitellä siis niinku biologian tasolla aivoja, me voidaan käsitellä kemian tasolla aivoja, me voidaan käsitellä psykologian tasolla aivoja, me voidaan käsitellä sosiaalipsykologian tasolla, eli sillä niin kuin laajemmin kuin se vaan, miten psykologia, tai siis niin kuin nimenomaan yhteisöpsykologian tietyllä tavalla, tai niin kuin, kun on enemmän kuin yksi henkilö psykologian tasolla käytännössä sitä, ja sitten me voidaan käsitellä filosofian tasolla sitä. Niin neurotieteistä tehdään tosi paljon. Mut joo, jos mä nyt jotain niin toivoisin ja mitä mieltä mä oon opiskellut noin ylipäätänsä, niin mä nyt ehkä puhuin enemmänkin tässä niin koulumaailmasta, mutta mä toivoisin koulumaailmaa sitä, että motivaatio otettaisiin niin paljon isompana tekijänä, koska se on mun mielestä oikeasti isoin asia. Se on se moottori, mikä saa sut opiskelemaan. Ja tavoitteena pitäisi olla se, että joku haluaisi vapaa-aikanakin opiskella. Toinen, mikä liittyy ehkä myös Frankfurtin koulukunnan kritiikkiin kapitalismissa, on just tämä, että meillä on tämä erottelu siinä, että meillä on aina selkeästi se työntekomoodi ja sitten meillä on kulutusmoodi. Eli työntekomoodi ohi, nyt vaan kulutetaan. Työntekomoodi on ohi, nyt vaan kulutetaan. Samahan on koulussakin. Eli kouluaika on ohi, nyt vain kulutetaan. Kouluaika on ohi, nyt vain kulutetaan. Ja kuluttaminen nyt siis lähinnä sitä, että pelataan pelejä, eli käytetään niitä kulutustuotteita tai mitä tahansa, syödään karkkia ja muuta tällaista. Niin jos semmoisesta, ensinnäkin jos semmoisesta pääsisi ohi, mutta myös sitten se, että, ja mä en myös halua sitä, että meillä toista, että meille kulutusvaihe, että meillä on työntekovaihe ja työntekovaihe, mutta se, että se voitaisiin jollakin tavalla löytää niitä motivaatiotekijöitä, jotka olisivat semmoisia, että se voisi jatkua ilman kotiläksyä sillä, että joku oikeasti innostuu siitä. Joku oikeasti jollekin pystyy löytämään sen oman jutun. Tietenkin tämä ehkä voi olla vähän naivia tai semmoista, että tämmöistä ehkä pystytään, mutta mä haluan uskoa siihen. Mä haluan uskoa siihen.